Tää on alkuvitee. Hei, me ollaan livee. Yes. Me ollaan liveenä. Vai. Näin tätä. Pysköhän tätä vähän suorittaa. Loppuu kuulla, että mistä akku. No. No, aika hän. Mitä pystyy? Joo, meillä on katsoja kaikki. Hei! Tervetuloa taas. Se on se aika kuukaudesta, kun pitkät ukat puhuu hiustenhoidosta. Nimenomaan. Kiinni pystyy. Toi. Meillä on tänään, mä en ole kirjoittanut minkäännäköistä käsistä tälle päivälle, eikä mitään muuta. Meillä on ainoastaan käytiin tuossa kaupassa hakemassa lisää kaljaa ja tuli mieleen, että sehän on ihan selkeästi Skifikast tänään. Ja lähinnä, nyt kun on tulossa toi uusi Alien-peli, Alien Isolation, niin puhutaan Alien-salkasta, puhutaan Scottin ja kumppaneiden tekeleistä ja Cameronin tekeleistä ja näin poispäin, ja missä ollaan menty vikaan, miten sitä voisi kehittää ja mikä, niin kuin, mikä ylipäätään on se kohtalo ja missä vitussa on vika, että ne on ollut niin helvetin huonoja noiden pelejä. Haastavia pelejä. Joo. Niin, Alien Isolation. Se on, me ollaan molemmat nähty nyt trailereita siitä ja me ollaan molemmat tosi kovaa odotetaan. Se tarina sijoittuu Aliensin jälkeiseen. Ei kun Alienin ja Aliensin väliseen aikaan. Ja kanonin mukaan mennään. Kanonin mukaan mennään vielä. Ja siinä on Ripleyn tytär, joka lähtee etsimään äiteetänsä. Millä mielellä odotat? Erittäin positiivisella, koska mitä mä oon pelistä kuullut, niin se vaikuttaa helvetillisen hyvältä. Mm. Porukka, joka sitä tekee, odottaisin, että osaa hommaa. Ainakin näyttää sitä, niin, että ainakin niin, no, mitä nyt trailerit on nähnyt siinä. Niin on. Idea on oikeastaan aika jäätävä, kun aletaan miettiä. Mm. Se, että on alieni, joka jahtaa sua, eli sä pakenet paikasta A paikkaan B. Yrität selvitä niin ja tutkia niin paikkaa ja selvittää just niin sitä, mitä Ripleylle on käynyt. Ja sitä nimenomaan sitä avaruusasemaa, missä ne on. Niin, se on siis tosiaan, että se sijoittuu siihen, että Nostromolta kun lähti pelastuskapseli, niin se oletettavasti pääsi sinne. Mä nyt en muista, mikä Jupiter Station on, mikä se oli. Se on Exo Jupiter Station. Joku tämmönen, se oli sen nimi. Niin, asema, joka on rakennettu periaatteessa ihan valmiiksi. Siis se oli Weyland Juta, niin ihan siis kaivosasema, niin, mihin Nostromon pitikin tulla alun perin. Sen lastin kanssa, kun ne oli ollut Furylla, LV-336 oli ollut se mainausreissu. Ja sittenhän ne vasta lähti sinne. Niin, älä tule tänne paikkaan. It's not a hail, it's a warning message. Sen verran ei muuten siitä vielä, siitä piti sanoa niin nopeasti, mutta nyt unohdinkin asian taas, mutta trailerien perusteella itse asiassa se näyttää aika helvetin pelottavalta se peli. Siinä on graafinen ilme on aivan loistava. Niin, ja sitten muutenkin se tunnelma on kaikki onnistunut, niin, koska sä oot kussassa siinä, sä et tiedä sen, niin että sä et teoriassa pysty kai olettaisin hirveästi tekemään tälle kyseiselle alueelle yhtään mitään. Niin. Sä tiedät, että se on siellä jossain ja se on ilmeisesti kohtuullisemmin koodattu, että sen tekoälykin on ihan pitäisi olla ihan hyvä. Mm. Mm. Kerro kuvasta. Niin, piti kysyä, onko hei chateissa jostain, sanokaa, onko levelit kunnossa, onko molat ynnä muut, niin onko ne ihan ok, jos joku voi heittää jossain chatissa. Onko kaikki ok? Ja niin poispäin. Me aloitettiin vähän myöhässä sen takia, kun jäätiin itse asiassa suusta kiinni tuolla ulos. Ei toistemme suusta vaan. No ei. Aika vielä. Niin. Ilta on vielä nuori. Tuukko tähän tänne päin? Noniin. Joo, niin nosta sitä vähän, sen näytät niin helvetin pieni. Tässä mä mietin, että millä tää on ollut? Se on sen jommalla kummalla puolella, se on aika kääntyvä kahve. Onko se sillä puolella? Noniin. Noniin, huomenta. Joo, niin toi, noniin hyvä. Jussilta tuli vahvistus, että on noin valat aloittua ja muuta. Niin, lähdetään ihan perusteista. 79 tuli Alien 8. matkustaja. Loistava. Aivan loistava.
kauhuleffojen klassikoita ja edelleenkin vieläkin, vaikka sen on satoja kertaa nähnyt, niin yksi suosikkileffoista. Ja se aina osaa yllättää edelleenkin. Sen verran pientä tämä mainosta mukaan, että suosittelen siitä nimenomaan Director's Cuttia. Koska siinä tulee muutama sellainen kohta, jota ei tässä niin sanotussa kansanversiossa ei näy. Eli miten Dallasille käy ja mistä Dallasille löytyy ja niin poispäin ja mitä kaikkea sieltä löytyy sieltä Nostromolta. Ja sitten on Bishopin, se, ei Bishopin, kun Ashin, se oma kohtaus, kun se menee äiteen, motherin sinne kammioon. Eli vaikka se, no itse asiassa mä en tiedä, onko sitä muuta Blu-ray-boksissa. Sitä ei taida olla missään. Ei sitä varmaan DVD:llä löydy eikä oikein muuta, mutta Blu-raylle. Blu-rayn ainakin se boksena löytyy, niin se kannattaa tsekata kyllä ehdottomasti läpi. Ja se on mukana muuten siinä quadrilogy. Niin on, siitä mä tarkoitan. Niin sitä omistan kyllä sen boksin. Eli suosittelen lämpimästi. Eli kannattaa ostaa, jos on Blu-ray. Tänä päivänä se ei varmaan maksa kuin 40, olisiko 50 maksa. Olisiko se näkään? Niin, koska se on jo... Sehän on ollut jo muutama vuosi, niin. On ollut myynnissä. Siinä saatte kaikki osat, kaikki neljä osaa, helvetisti taustamatskua, ja ekstraa, ja soundtrackia ja sun muuta kivaa, plus sitten kaikista pitkät versiot, Director's Cutit niistä. Eli ehdottomasti kannattaa hankkia, jos tykkää kyseistä genrestä, niin ehdottomasti. Ja toikin vielä, että... No joo, Alien oli hyvä. Alien oli hyvä. Alien 3:nkin oli tietyllä tapaa hyvä. Alien 4 taas on ihan kokonaan omassa genressään, se on hyvä. Resurrection, se on ihan jees. Se on enemmän taiteellinen pläjäys kuin mitään muuta. Se ei sinänsä liity Kaanoniinkaan enää millään tavalla. Muuta kuin, että xenomorfit on siellä. Se liittyy, enemmän kuin alkaa miettiä, niin se liittyy sarjakuvaan. Eli sitten on tehty sarjakuva Alien Resurrection, muistaakseni joskus vuonna 1 ja 2, joka on Dark Horse, joka sen aikana taas tehdä. Joo, niin oli joo. Niin, se jotenkin on ehkä pohjautu enemmän siihen, kun saadaan niin kuin Scottin tuohon kanoniin, mutta Ne leffat on kaikki hyviä. Nimenomaan. Siis ne on kaikki hyviä. Jopa Alien 3, mistä mä oon vähän skeptinen ollut koko ajan. Mut se on, kun sen katsoo, ja varsinkin se Extended Cut, se on helvetin hyvä. Hyvä niin yhdessä. Mut sitten... Noin loistavasta universumista, noin loistavasta lähtökohdista ja taustoista, niin mikä vittu on mennyt vikaan peleissä? Se on erittäin hyvä kysymys, kun miettää, niitä on tehty kuin sieniä sateella. Niitä on koko ajan tullut, niitä on helvetisti. Niin. On. Ja siis, no, käytännössä varmaan Nintendo 64 Alien oli yksi niistä parhaimmista. Commodore 64 oli Alien. Niin oli. Ja sekin oli ihan hyvä verrattuna tämän päivän tekeleisiin suurimpiin, siis useampaan osaan niistä. Eli kun mietitään justin Aliens Colonial Marines, joka oli... Se on kirosana tässä taloudessa. Eli se on täyttää, saako tällä sanoa paskaa, sanonpa kumminkin. Älä vittu kiroile sen. Eli se on huono ikävä kyllä. Se on ihan hirveetä paskaa. Ei edes Pulse Rifle pelassa sitä peliä. Ja tää on nyt neljäs podcast ja kahdessa aikaisemmassa podcastissa mä oon kiroillut sitä peliä. Mutta siis mulla on niin karvas pettymys siitä. Mä pistin 70€ siihen saatanan Digital Deluxe ja Collector's Editioniin, että mä sain kaikki. Ties, tästä tulee nyt hyvä ja tästä, tää on hienoa. Randy Pitchfordin niitä promovideoita, missä oli, että joo, me käytiin Cameronin luona katsomassa, nähtiin oikeita niitä alkuperäisiä skriptejä. Ja sitten jätettiin todellisuuteen. Vitut! Ihan täyttä paskaa. Bad Games Fridayissa, kun aina kun joka kerta on pelannut sitä, niin mulla on hävinnyt katsojia käytännössä ihan pelkästään vaan sen takia, että ne ei vaan jaksa katsoa enää. Eli siinä pelissä ei itse ole toiminut mikään. Siinä ei edes grafiikat loppupelissä ole kauhean. No ei, siinä ole mitään muuta kuin se linssi-efekti vaan niinku... Joo. No sitä kun muutenkin mietitään, niin pääsääntöisesti noita pelejä kyseisestä genrestä, niin ei nyt kauhean onnistuneet ole mikään ollut. Ainoa valopilkku tässä koko setissä on Alien vs Predator. Niin ja siitäkin on kaksi versiota. Niin, siis vanha versio ja sitten tämä uudistettu faceliftin saanut versio, joka on ihan saatana hyvä. Niin on. Grafiikat on oikein mallikkaat, kun miettii. No se on kuin Unreal 3 henkinen. Niin, no eli siinä on kunnon henkinen. Ja se on aika uusikin peli itse asiassa vielä. Se on, eikö se ole pari kolme vuotta vaan? 2007 vai 2008. Niin. Että on siitä nyt kuitenkin sen verran, mutta joka tapauksessa siis, on se. Joo. On ihan, ei kun hetkinen, se oli 2011 oli se uudempi. Joo, niin oli joo.
Eli tota, varsin onnistunut yksinpelikampanja, mitä mä kaipaan kuule peleissä tänä päivänä. Kyllä. Kaikki on niin kuin, tänä päivänä niin kuin, tästä monipelihuuttua, mistä mä nyt niin hirveästi jaksan, mutta tota... No, se on tietenkin makua, se toista tykkää toista. Niin, se on. Se on. Toi, tota... Eli kai mä oon niin kuin vanhan kanssa pelaaja. Niin, no niin on minäkin. Mä tykkään niin pelata tuosta itsestä peliä, nauttia siitä itse siitä operaatiosta. Joo, ei sillä grafiikallakaan niin paljon. Ei, paljon, jos vaan siis se toimii, se peli paljon. Toimii mekanikalla. Half-Life on ihan helvetin hyviä esimerkkejä tästä. Ykkönen, no se oli silloin kun se tuli, niin se oli helvetin hyvän näköinen. Nykystandardeilla se näyttää laatikomaiselta ja muuta. Ja siis yksinkertaisesti rumalta nykystandardeilla. No joo. Mut siinä oli se kampanja oli niin helvetin pitkä. Sitten se, että siinä oli oikeasti tarinaa saatu, vaikka kuinka se oli niin monen raja-aidan rikkoja, kun se tuli. Samoin System Shock 1 ja System Shock 2, ne oli aivan helvetin hieman. Siinäkin on muuten sen verran System Shockiin, kun mennään, niin 1 oli loistava, 2 oli vielä parempi. Harvemmin peleissä missään käy sillä, että kakkososa on parempi kuin 1. Ei mitään oikeasti. Nimenomaan. Kun mietitään jatko-osia, oli sitten elokuva, tai no elokuvissakin tästä päästään takaisin Aliensiin. Tai Alieniin. Kakkososa aivan loistava. Minun mielestä. Eli mä siis tykkään kaikista eniten niistä 400 Aliensista. Niin, no toisaalta se oli paljon suoraviivaisempaa no, toimintaa. No, siis sehän on toimintaelokuva, se ei ole tällainen niin virallinen kauhuelokuva. Mikä ehkä ykkönen on, eikä science fiction horror on varmaan ykkönen. Niin, tai vaan pelkästään thriller horror. Niin, no joo, no niin. Joo, se oli tota, se oli erittäin, siis ne on ykkönen ja kakkonen. Toisaalta ne on niin erilaisia ohjaajia, Scott ja tota, Cameron, ne on niin erilaisia ohjaajia keskenään, että... Tiedätkö sä, mikä kakkosessa mua vei tos uuden aikaa? Militaariaspekti. Niin, no joo. Koska no, se oli tehty hyvin siinä, eli tota, siinähän oli tää A-Tunin näyttelijä, hän on entinen tota, meriaikaväen kersantti. Niin, tota, kyllä se näkee siinä, että nehän oli joutunut vetämään pienen bootcampin kulma läpi. Niin oli. Näyttelijät, niin oli. Avustuksella. Niin oli joo. Kyllä se näkyy ne elokuvassakin. Ne liikkuu jollain tavalla kuin oikee iskuryhmä. Assholes and elbows, niin. Alright ladies. Elikkä tota, siis siinä on vaan jotain. Mä en tiedä, mä voisin katsoa kyseisen elokuvan vaikka kerran viikossa, jos aikaa olisi. Se on aina niin kuin, aika kuluu se 2,5 tuntia, mitä kestää tää pitkä versio siitä. Sä katot sen. Ja siinä on hyviä kohtia, mitä puuttuu tästä Karvalakki-versiosta. Muun muassa se, kun pystyttää ne turretiksi, niin. Niin käytetään. Ja ne torjuu niitä alieneita, kun tuossa niin kuin normaaliversiossa hypätään niin kuin tosi nopeasti sen kohdan yli. Niin no. Eli se hukkaa sen ahdistavan tunnelman, että ne on niin kuin bunkkeroinut itsensä sinne komentokeskukseen, että mitä sinne niin ympärillä tapahtuu koko ajan. Aino, oikeastaan mikä samanlainen fiilis. No AVP pääsi se siis originaali ja sitten se uudempi pääsi aika hyvin siihen fiilikseen, mitä Aliensissa oli juurikin se tota, ahdistuneisuus ja näin poispäin. Mutta sitten taas... Ja täytyy olla nero, kun pelaa Alienilla, eli hattua sitä sulle. Meinaa, että sä pystyt liikkuun, mikä on mun mielestä niinku harvinaista pelissä tänäkin päivänä. Sä pystyt hyödyntämään koko ruudun, kun sä liikut Alienilla. Et se ei ole siirrattu siihen, että sä liikut vaan niinku maantasossa. Mut sitten taas toi Colonial Marines, tai sanoksen tai juuri vähän suuhun, niin kun sanoit, niin siinä on se kohtaus, kun ne on siellä komentokeskuksessa, kun ne on siellä tota, ilmakehän kontrollikeskuksessa, joo. Tai niiden ilmakehän generaattoreiden, terraformaajien komentokeskuksessa. Siinä on se kohtaus, mutta se, että se yhtäkkiä vaan sanotaan, että joo, tulkaa tänne, täällä on noin vanhat turretit, niin näkyy siinä, että ne on siellä. Ja Hicks sanoo sulle, että noi täytyy käydä tota, lataamassa ja muuta. Mm. Sä et ikinä tee niille yhtään mitään, se koko kohtaus kestää ehkä 4 minuuttia. Siellä tulee 4 vai 5 alienia tulee päin, sä seisot ammuslaatikon vieressä ja ammut suoraan eteenpäin. Just. Jo olettaen, että ne vitun alienit, että se niin satanan tyhmä tota, tekoäly ylipäätään pääsee sinne, niin kuin sinne korkeammalle tasanteelle. Koska muuten sä voit heittää vaan 2 granaattia sinne ja se oli siinä ja sitten yhtäkkiä Hicks sanoo, okay, we gotta move. Joo. Siinäkin olisi saatu, jos olisi mietitty sitäkin kohtaa enemmän, niin se olisi ollut hirveä toimintapelaajaus kyseisen pelin siihen kohtaan, mutta eipä niinkään. Ja, siis... No, okei. Okay. Aliens
tai Alien ylipäätään saarana on ihan helvetin hyvä. Ja nyt tuosta Alien Isolationista sit odotetaan todella paljon. Kannattaa käydä katsoa kotisivut alien-isolation-game.com. Joo. Ainoa, mitä mä sanoisin, mikä voi pelottaa ihmisiä pois sen pelin ääreltä, on se, että tota, se ei ole mikään ammumapeli. Niin, se on selviytymiskauhu. Niin, selviytymiskauhu, mikä varmaan rajoittaa sitten tällaisia potentiaalisia ostajia siihen peliin, mikä on sääli, koska sillä on hirveät potentiaalit sillä pelillä. Niin. Eli jos haluaa niinku scary shittiä tällä niin sanotusti, niin tota, se on varmaan peli sinne porukalle. No okei, Alienista päästään, kun AVP tuli mainituksi, mutta Predator-saaga. Predator-saaga. Ykkönen aivan loistava. Kyllä. Kakkonen, helvetin hyvä. Kyllä. Predators, ihan vitu hyvä. Se on ihan hyvä, joo. Niin hullua, kun sä sanoit, että siinä itse asiassa osalta on menty eteenpäin. Ja kakkosen on pakko heittää tällainen pikku bonus tähän perään, että elokuvasta odotin, kun se vihreän viimeistä näin, niin lopussa näkyy jotain ihan mystistä Predatorien aluksessa. Olin elokuvissa aikanaan sen katsomassa tämän kyseisen elokuvan. Ja hyvä, etten kussut hunajaa, vetänyt käteen ja nauttinut elämästä niin kuin näin yhden pääkalon vitriinissä. Joo. Jos ette ole nähnyt sitä, niin käykää katsomassa. Joo, tai kattokaa sen DVD-tä tai Blu-ray. Niin, joo. Eli sitä ei spoilata enempää, mitä sieltä löytyy, mutta sieltä löytyy jotain mielenkiintoista. Danny Glover tekee helvetin hyvän työn. Ja tota, se on... se on siis se on vampiru. Ja sit siinä on tää... Bill Paxton itse. Bill Paxton on siinä tosi lipevänä pässinä. Ja tota, toi, kukas tää oli tää erikoisjoukkueen Kentsu. Niin, en tiedä, mutta se on aina kaikkien kyrpien osa. Niin on, se on, se on ihan, ihan täysin pöpi myöskin. Mä en muista kuka se oli. No se tulee jossain vaiheessa. Joo. Mutta hei, tästä kun päästiin tähän porukkoon, eli niin kuin Aliensiin elokuvaan, ei kun siis... Predatorsiin, anteeksi. Joka on periaatteessa puhuttu. Niin siinä kun miettii, niin siinä oli tota, pääosassa oli tämä... Aiden Brody. Niin. En olisi ensimmäisenä ajatellut, että Brody pystyy vetämään sen osan noin helvetin hyvin. Sassin erikoiskommando. Niin. Joo. Se, eli tota, siis äijä sopii neläpään siihen settiin. Joo. Ja muutenkin se käästi on hyvin keksitty siihen. Yakuza. Venakko. Joo, koska ne, tota, niin, ne halus siis niinku Predatorit nimenomaan halus eri alojen taistelijoita maasta tuoda, ja sitten se, että tota toi Lawrence Fishburne joo, sitten, on ollut siellä jo pitkän aikaa. Joo, ja sitten mielenkiintoista hullua. Pippo! Silloin totaalisesti mennyt mieliä. Kaikki palaset loksahtaa kohdalle, ja siinä on jopa Alienin mytologia on siinä mukana siinä vaiheessa, kun tämä Lawrence Fishburne hahmo on tota, löytänyt sen yhden aluksen, joka todellakin oli Space Jockeyin alus, jonka Predatorit oli ampunut alas, Jautjat. Niin, pikkusen nörttiin tuo tässä näin. Predatorin rodun nimi on Jautja. Ja niitä on useampaa settiä. U-T-J-A. Joka selviää itse asiassa siinä Predatorsissa. Eli tämä Predatori, joka on siinä Predators-elokuvassa, on samaa settiä. Voisin olla, että jos... Predatorsissa oli vaikka kuinka vitusti niin. Niin, mutta siis Predatorsissa tämä Predatori, joka on siinä ns. Hyvä, niin on samanlainen mun käsittääkseni kuin mikä on ykkösessä ja kakkosessa. Joo, eli alinta astia. Niin, koska tota, näistä... Ne on periaatteessa teinejä vielä, niin. Ykkösessä ja kakkosessa ne molemmat. Ne on lähtenyt hakemaan niin sanotusti kannuksia paikan päällä. Ja tässä näkyy sitten näitä elintypredatoreja, jotka onkin sitten vähän toivoisen... Pretorian. Joo, jotka on vähän kehittyneitä vielä sieltä sitten vielä. Ne on, joo, ja ne on... Tappaa talossa ja puutarhassa. Ja vähän muuallakin. Joo, vähän muuallakin. Joo, ne on aika uskomattomia ilmestyksiä kyllä. No okei, okay, no Predators on helvetin hyviä, Predatorit ylipäätään on helvetin hyviä leffoja. Sen verran tähän ennen kuin jatkat eteenpäin, niin tota, tykkään elokuvasta Aliens vs. Predator 2. Mä en tiedä, että sä et tykkää kyseisestä elokuvasta yhtään, eikä sä tykkää ykkösestä.
Mutta mun mielestä kakkonen on varsin hyvää viihdettä, varsinkin kun oot krapulassa, niin suosittelen. Tämä on viimeinen podcasti sitten. se on ihan hyvä. No okei, mä annan sen verran. Mulla itse asiassa kävi mielessä tossa, että koska me päästään semmoiseen tilanteeseen, että nyt eriää mielipiteet, koska se on oikeasti parempaa viihdettä kuin se, että me vaan myötäillään toisen mielessä. Joo. Mä annan sulle yhden pointin tosta, että se on viihdettä. On. Joo, on. Ja mutta mielestä... se on joko Dagenefter-viihdettä tai hirveässä nousukumalassa. Niin. Ja kummassa niin silloin se toimii. Koska siinä näytetään se, että miten Predatori hoitaa homma kotiopinto. Se on yhden meidän armeija. Mutta se on periaatteessa tuhojen, niin kuin siis se on periaatteessa sweeperi vaan siinä. No niin, se lähetetään hoitaa homma, niin ne. Putsaan, kun alienet on päässyt vähän levättämään. Mutta... No ohjaaja on kukaan, sä voi kertoa siitä enemmän. Se on niinku, leffa tykkää ohjaajasta yli kaikkea. Mutta siis siinä oli Mark Webb oli kakkosen ohjaaja, mutta ykkösen ohjaaja no, Paul Weasel Shit Anderson. Paul W.S. Anderson. Aivan hirveetä paskaa. Se on tehnyt tasan yhden hyvän leffan koko uransa aikana, josta mäkin tykkään. Onpa. Event Horizon. Aivan, ne. Se on totta jo. Se on loistava elokuva. Mm. Se Resident Evilit ihan täyttä paskaa. Aivan hirveitä tuubaa. AVP, aivan hirveitä tuubaa. Joo. Tiedätkö mikä on hyvä Doomis? Alku. Se alku teksti, kun tulee se. Doom oli hienosti tehty, kun se oli sellainen jännä niin kuin industry. Kuinka huono? Kuinka huono leffa täytyy olla, jos niinku pelkät krediitit on niinku... No parempa kuin niitä ei ole. Niin. Se on niin verran paskaa liitto. Itse asiassa oli siellä toinen kiva pointti. The Rock. No ei. No. Reaper. Sen hahmon nimi Reaper, se on ihan jees. Ja oikeastaan näyttelijästäkin mä kyllä tykkään ihan. No Carl Urban se on ihan jees. Joo. Mutta niinku... No. Niin. No niin. No joo. Mä jäin sanottomaan. Se on niin. Sitten. Oliko se elokuvassa mitään hyvää? Ei. Hei, ne molekyyliseijät. Ne oli ihan. No se oli ihan. Se oli ihan. Mikäs sen nimi oli? Se oli toi... Mikäs sen nimi oli? Sillä oli joku oma nimensä. Facing Mall tai joku vasta. Niin, se oli ihan järjestetty tehty. Sä uit koko ajan muuten kuvasta enemmän pohdittu. Ah, joo, okei. Okay. Toi AVP 2. Joo. Pelielokuva. No sekä että. Joo. Pohjautui suoraan Dark Horse Comicsiin siihen AVP Ultimate. Aliens vs Predator Ultimate, joka on sinänsä ihan helvetin hyvä kovakantinen sarjiskirja. Jossa muun muassa Frank Miller oli osallisena. Se oli muistaakseni niin tuottajana siinä sarjiksessa. Se, minkä takia mulla jäi todella paha maku suuhun kakkosesta, oli se, että se Predalien, joka oli tullut Predatorista AVP 1 lopussa, niin että se kävi siis niille raskaana oleville naisille kävi ne istuttamassa. Se ei, ne ei tarvi sitä. Ja sitten se, että alien ei toimi sillä lailla. Se ei vaan yksinkertaisesti toimi niin. Ei. Ja sitten toinen oli se, että kun se Predator oli oikeasti isketty vain ja ainoastaan ton siivoojan hommiin, glorifioidun siivoojan hommiin, ja se, että joku vitun teini pystyisi esimerkiksi käsittelemään sitä bladea, mikä sillä on, niin ei se onnistu. Ja aseita, joo. Ja mikä on mun mielestä niinku koomista, kun mietitään kakkosta, niin yleensä se koko vitun alku. Yksi alieni tulee Predator, joka niittaa alukseellisen Predatorin, niin pikkusen niinku kakkaa haettu. Predatorilta oli viety kokonaan hampaat käytännössä, ja sitten siitä alienista oli tehty semmoinen oikein yberpahis. Kun taas sarjiksessa. Ja itse asiassa ykkösen tarina, alkuperäisen AVP:n tarina oli ihan ok, että
Wayland löytää sen vanhan temppelin ja näin poispäin, mutta se toteutus kuusi niin pahasti ja sitten se vielä, että Jautja ei ole vittu kenenkään kaveri, olit sä pelastanut sen saatanan hengen vaikka kuinka vitun monta kertaa, se että se antaa sille likalle antaa sen kypärän ja aseen ja muuta ja tekee siitä alienin päästä, tekee kilven sille, ei Predator toimi noin. Niin se heittää sen mieluummin vittu sivuun, että tää ei oo sun taistelu. Koska ne vaan haki trofeja itselle, niiden tehtävä oli se, että näyttää, että vittu he tappaa talossa ja puutarhassa. Niin on, niin on. Ei se, niitä se tarvinnut olla kenen kavereita. Ei todellakaan. Niin. Ja muutenkin tota, ainoa sellainen hyvä pointti, niin siitäkin elokuvasta löytyy peräti, on se, että siinä tulee tota, jollain tavalla sitä, että mihin, mikä alieni loppupelissä ilmeisesti on ollut. Eli se on ollut biological weapon. Niin. Niin. Ja kuka sen on sitten tehnyt, niin se on sitten ihan asettinsa. Niin, koska Prometheuksessa taas sitten kurotaan sitä umpeen, että Space Jockit ei ollut ne, jotka ei, sen teki. Ei, vaan se on. Vaan ne oli vaan kuljettajia niin, käytännössä. Niin. Niin. Ja sitten toinen, mikä tulee hauskasti ilmi siinä, niin saadaan Wayland Yutani mukaan sinne elokuvan lopussa. Eli siellä oli, oliko se, kuka sen naisen nimi, se oli Mrs. Yutani, se on niin. Lisa Yutani on se. Joo, eli ja se tota Charles Wayland on niin. Se. Eli tota, siinä vähän kurotaan sitä settiä. Mut sekin taas, mut se toteutus vaan kusee niin pahasti. Hei, nyt tää on aika hatara silta, mutta kokeillaan. Blade Runner. Niin tota, mun mielestä jollain tavalla siinäkin Scotti, mulle tulee mieleen niin tota Tyre Corporationista. Tulee mieleen Wayland Yutani. Mä en tiedä miksi. Siis ne on samassa universumissa. Niin, koska ne tota, on ne on samaa kaanonia. Toi Michael Wayland ja Elden Tyrell oli kavereina keskenään. No niin. Ja Elden Tyrell ja Michael Wayland kilpaili keskenään. Michael Wayland lähti robotiikan suuntaan, kun taas sitten Elden Tyrell lähti enemmän androidi, josta tuli sitten taas replikaatti. Eli kasvatettuja koneita. Joo. Jotka oli ihmisiä, ei robotteja. Joo. Niin. Ja tota, joilla oli implantoidut muistot ja näin poispäin. Kun taas sitten Wayland lähti enemmän täysin synteettisiin eliömuotoihin, ja tota, josta tuli sitten Bishop-sarja ja Ash-sarja, ja sitten tuli, tota, niin kuin Bishop sanoi hienosti tuossa Aliensissa, että we prefer to be called artificial beings. Joo. Ja siitä taas alkuperäisessä käsiksessä oli, että joku huomauttaa tota, Bishopille siitä, että sehän on jo Tyrellillä, on Tyrell Corporationilla on tavaramerkkinä Artificial Beings. Ja tästä kun muuten mietitään niitä kahta eri settiä, niin tota, Ashithän on päässyt siihen kyrpiä. Ei. No siis, nehän toimii justiin niin kuin ohjelmoinnin mukaan. Joo, eli mutta ne niillä, ei ollut sitä, niillä ei ollut sitä omaa tuntoa ollenkaan. Ei. Mutta se, että tota, Ash-sarja oli kaikkein toimivin sarja siihen asti, kunnes Ash meni oikeasti rikki Nostromolla. Nimenomaan. Että tota, mutta se oli, menikö se loppujen se rikki vai toteuttiko se vaan sitä käskyä, mikä hänelle oli annettu? Meni, koska se hyökkäsi Ripleyin kimppuun. Ai niin, sehän yritti tappaa sillä lehdellä. Niin yrittikin, ja tunkas sen aivan. Kurkkuu. Joo. Ja sitten tuli toi tota, Javet Koto-hahmo, joka pieksi sen sillä saatanan kirveellä. Joo. Ei kun tuolla rautakankin. Rautakankin. Ei kun siis Crowpore. Joo, rautakankin. Niin, niin. Tai sorkkarauta. Sorkkarauta. Niin, mikä se nyt on. Purkurauta. Mut joo, se tota, sillä se. Mutta Ash-sarja oli siihen asti siitä sarjoista kaikkein toimivin, ja sitten tuli Bishop-sarja, tuli muutaman kymmenen vuotta myöhemmin vastaan. Toista täytyy nostaa hattu Ian Holmille, että se vetää niin hyvän osoittua. Joo, se on erittäin tota, se on oikeasti, se on joko todella jäykkä ihminen, tai sitten todella sulava robotti. Niin. Ja se osaa sen niin kuin välimaaston koko ajan. Ja se on muutenkin monipuolinen näyttelijä. Niin. Tämä on taas asia sieltä yhtään asiaa, mutta esimerkiksi kun mietitään Pilpona häntä, erittäin hienosti näyttelijä sen vetää. No joo, takaisin pois siitä. Mutta niin tota, no Ian Holm on palkittu näyttelijä. On se joo, siis siitä ei pääse yleensä ympäri. Elikkä, niin sen verran muuten sitä Dark Horsesta piti jo sanoa siinä aikana, että Dark Horse oli sellainen sarja kuin Earth Wars. Siitä mä olisin toivonut elokuvaa. Ja mä oletin, että silloin kun Resurrection tuli,
Että se olisi nimenomaan se. Niin on. Mutta kun eipä tullutkaan, eli se olikin ihan oma settinsä, niin kuin sä äsken sanoit. Mm. Mm. Koska siitä olisi saanut mielenkiintoisen setin pystyyn, että maassa taistellaan alienaita vastaan. Niin siihen Resurrection tähtäisi, kun tota, niin se loppuu se mielenkiintoisesti. Niin. Mikä on muuten? Boksissa on erilainen loppu, siinä saat valita. Joo, kun se näkee, niin se, niin, toi ne Cole niitä, ja Ripley näkyy, kun se... Kattelee Pariisin raunioita sieltä. Elikkä tota... Näin. Mutta tota, sitä ei ole taas tässä karvalla kiveryksessä. Mm. Elikkä se alternate ending on pelkästään siinä boksissa. Mm. Ja siinä näkyy se, että se alus pääsee sinne maahan. Mm. Vaikka se nyt vähän menee ikkipoikki siinä. Mutta, mutta niin tuota kuuven kyllä. Mutta taas kun miettii niin Resurrectionia, niin siinä aline on tehty ihan loistavasti. Mm. Se on helvetin hyvin tehty. Mm. Esimerkiksi kaikki liikkuminen vetessä. Mm. Niin on. Siis se on oikeasti näyttää, että se on suunniteltu siihen, että se pystyy liikkumaan niin, vetessäkin niin ja muuallakin. Niin. Se on tota... Joo, ja sitten mä tykkään sitä sen niinku graafisesta ilmeestä todella paljon. Aika synkkä. On. Ja sitten se, että kun siinä tosiaan on tämä ranskalainen ohjaaja, en muista sen nimeä, mutta se on tehnyt esimerkiksi Immortal Ad-vitamiini ja tota, ton Möbiyksen niin, ja sariksi. Sitten Riks on tehnyt tämän, mistä me puhuttiin joku aikaisesti, se, missä on tämä Horus. Tää, niin, Immortal Ad-vitamiini niin, on se. Niin, Immortal, joo, aivan. Niin muuten, paita vielä, kannattaa sekin katsoa. Joo, se on. Ei taida löytyä. No DVD:llä se saattaa löytyä. Se saattaa löytyä, joo. Sitä Alelaarista, se on oikein hyvä se kukaan. Se on varsin loistunut setti, mutta tota, sekin voi olla sellainen, että kun sitä elokuvaa alkaa katsoa, niin tota, se pelottaa pois. Mm. Koska se tuntuu ihan suoraan sanon paskalta, mutta kun sen katsoo koko elokuva, niin se on hyvä. Joo. Se on, ja se on muutenkin se on aika... Se on ranskalainen. Se on ranskalainen. Se on. Ja sitten se, että siinä on mytologia ja skifiä yhtä aikaa, niin se voi olla aika niin marginaalista. Mutta mennään vähän. Näin. Se on aika korkeinen. Niin on. Mutta hyvä se on. Toi... Noista peleistä, siis noista Aliens-peleistä ja näin poispäin, niin mulla on tullut tässä viimeisen, sanotaanko 4 vuoden aikana, on tullut aika lailla pitkälti mieleen se, että pelikehittäjät ja, tai ei niinkään kehittäjät varmaan haluaisi tehdä pelaajilta pelaajille, mutta se, että pelistudiot pitää aika pitkälti vieläkin noita tota, siis ylipäätään peleen, niin pitää niitä jollain tavalla lastenleikkinä ja muuta, että niitä täytyy tyhmentää todella paljon. Mä olin esimerkkinä Call of Duty-sarjat. Joo, tulee kuin sieniä sarjat. Niin on, niitä tulee sen tänä puolen vuoden välein tulee. Ja siis se on ihan pelkkää sylkkää rahastusta. Ja jotenkin mä niin ajattelen sitä, että sekin varmaan mikä tekee siinä jotain näistä, kun pelitalot tekee pelejä. Sitten kärk on siirrottu, niille annetaan joku tietyt guidelineit niin sanotusti, että sun täytyy... No se on juurikin se julkaisija ja... Ei. Eli sun täytyy tehdä se peli niin kuin studiot haluaa, että se pysyy... Tai itse asiassa niin kuin se myy elokuvaa eteenpäin. Eli toivoisi jotenkin niin kuin tällaista niin kuin pioneerihenkeä tässäkin setissä, että nimenomaan lähdettäisiin tekemään kanonin pohjalta peli, ihan niin kuin peliyhtiö haluaa sen tehdä. Ja tää on jollain tavalla tää Isolation. Voisi olla se. Ne on sarjan faneja, ne on hahmojen faneja, ne on nimenomaan se Xenomorphin faneja. Niin niin. Muuta, että. Ja kun miettii niinku sitä, että toi... no, edellä mä en halua olla mikään pahanilmalintu, mutta mä pelkään, että se floppaa sen takia, kun siinä ei ole toimintaa tarpeeksi. Niin, sekin on. Mutta toisaalta taas... Se on sama niin ja sit se on samalla käytännössä saman kaltaisella mekaniikalla kuin esimerkiksi Amnesia ja Penumbra ja Outlast ja tota Daylight ja muuten näitä kauhupelejä. Se on saman kaltaisella mekaniikalla ja noi pelit on myynyt ihan saatanasti kopioita. No se on kyllä ihan totta, joo. Mutta jääkö se sitten kiinni pelkästään siitä tarinasta, että mistä se kertoo? Onko se pelkästään se, koska se mekaniikkahan on itsessään aika tylsä. Niin no joo, ja sitten toista se, että voiko niinku jengi samaistua, että okei, se on Ripley tyypänä. Niin. Kukaan ei tiedä hevon helvettiä. Niin, no joo, se on eri. Mä en tullut ajatelleeksi tuota, mutta itse. Eli kun mietitään sitä, että missä niinku Ripleyn tytär mainitaan, yllätys. No Aliensissä. Se pitkässä versiossa. Ja sitten tota Alienissä oli tota, kun nähdään Ripley menee omaan hyttiinsä, niin silloin se tyttären kuva on siinä. No joo.
Mutta, siis mutta se on ainoa niin, kerran. Ja kuinka moni huomaa kiinnittää huomioon siihen. Ainoa, missä se oikeasti tulee esiin, on vasta Aliensissa. Tulee, kun Ripley muistelee siellä puutarhassa Gateway Stationilla ja sitten tytärtään. Niin. Ja kuulee, niin, sitten, ja kun... että se on kuollut jo vuonna 1992 niin. Suuria kivisateita. Että, tuota, se on joo. Että se on niin kuin... Niin, no voiko sen samaistua niin. Se on? Niin, se on. Tuo. No hei, hirviöstä puhutaan. Mm. Siirrytäänkö tosi isoa hirviöä? Gojira. Alias Godzilla. Niin. Mä kävin sen arvostelutarkoituksessa. Tulee nyt 14. päivä. Ensi viikolla tulee Suomeen. Kannattaa ehdottomasti käydä sitä katsomassa. Se oli, no, mulla on NDA vieläkin päällä, mä en voi siitä kauhean paljon puhua. Mutta tota, ehdottomasti suosittelen. Mulla ei ole, no kaijut ei ole ikinä ollut mulle semmoinen, että niitä on pakko päästä katsomaan. Ensimmäinen oikeastaan hyvä sitten sen, ihan ensimmäisen vuonna 54 tulleen Godzillan jälkeen, niin missä oli tosi iso hirviö, niin oli Cloverfield, joka taas oli uraurtava. Se oli vittu mun mielestä häiritsevä elokuva. Se rupesi häirittämään se käsikamera. Joo. Virheliikas siihen elokuvaan. Mut se oli, mä tykkäsin sitä niin kuin siis leffana ja se oli kokeellinen leffa muutenkin. Toi uusi Godzilla. Eikö se niinku pala jollain tavalla niinku juurille? Joo, nimenomaan. Se on oikeastaan tota, kun siis varsinaisia Godzilla-leffoja on reilusti yli 30, jo pelkästään niitä, mitä Japanissa on tehty. Se on vuodesta 54 jatkunut vuoteen 2008 asti se koko saaga. Mm. Ja siellä on Mothra ja Mechagodzilla ja tota, Gaijinia ja sitten on tota, jopa yksi leffa, missä on Godzillan niin kuin, toisesta ulottuvuudesta tullut vastuus. Eikö se jossain mielestä elokuvassa Godzilla on lapsenekin siellä muuta? On. Joo. Senkin mä jossain se, Roland Emmerichin versio, mikä tuli silloin 2002, ei kun 98, niin ei, se ei ole millään tavalla Godzilla, se ei millään tavalla liity siihen saakaan, se voi ihan täysin unohtaa. Se on kiva tehostetyykitystä niin kuin kaikki Emmerichin leffat, mutta siinä ei ole mitään järkeä, siinä ei ole minkäännäköistä tarinankerrontaa, siinä ei ole mitään muuta. Ja jos haluaa nähdä ehkä yhden maailmankaikkeuden, siis leffahistoria huonoimmista, tota, näyttelijäsuorituksista, niin Matthew Broderick siinä tohtorina, niin se on vittu ihan hirveä. Well, that's a whole lot of fish. Joo. Mut toi uusi Godzilla, siinä on Bryan Cranston ja sitten tota, muun muassa toi Oldboystakin Hook ja muita isoja nimiä. Ehdottomasti katsomisen arvoinen. Mä en sit oikein muuta voi paljastaa, mutta se, että se on todella hieno, se on hyvin tehty. Ja siinä vaiheessa, vaikka nyt on trailereissa on nähty Godzilla jo kokonaan, niin kuin, että minkä näköinen se on, minkä kokoinen se on. Mutta siinä vaiheessa, kun se tulee ensimmäistä kertaa, kun siis sulla on oikeasti leffateatterin äänentoisto siinä, ne rupeaa niin kuin todella matalalla taajuudella tehty, se rupeaa tärisemään joka paikka ja sellainen, että nyt tulee jotakin todella isoa. Ja kun se päästää sen karjasun, se niin kuin huhuh. Se oli, siis kaikki karvat nousi pystyyn nyt. Siis pelkästään muista trailerien perusteella se näyttää? Se on ihan helvetin hyvä, se kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa. Se on oikeasti Godzilla. Niin ja se niin pitäisi ollakin, kun tuon Jane Emmerichin versio on sen verran, että tota, mulle tulee niin mieleen siitä niin steroidilla oleva tyrannosaurus, kun katselee sitä. Joo, eihän se ole lähellekään, että Godzilla on näköinen. Se on kauhean virtaviimainen tällainen urheilijamainen niin, niin sanotusti. Että ei se ja se ole. Näyttää enemmän joltain ylikasvaneelta niin kuin Komodon varaan. Niin. Ja sitten poikaset, joita hänellä on noin 8 miljoonaa niin velociraptoreita. Joo. Että tota, no. Se on mielenkiintoinen. Ja sitten kun se päättyy vielä kaiken lisäksi niin helvetin tyhmästi, että se paalaa sinne mereen. Niin. Okei, okay, joo. Selvä. Niin, ja sitten näillä jättää sen pesän sen vitu urheilustarjoinnin paskaksi. Mm. Pakollista jatko-osaa silmällä pitää muutama jää henkiin sitten niistä. Totta kai. Sitä, totta kai, kun ne ryömiin sieltä itse. Mutta toi on ehdottomasti katsomisen arvona ja me mennään pari viikon päästä kattoon sen ja sitten tota, X-Men tulee kesäkuulla. Kesäkuulla kaikki. Ja elokuussa tulee Turtlesit ja sitten niin, tota... Niin joo, tässä tulee, mutta niin kesä jo saatolla. Joo, kesä jo saatolla. Tästä tulee aika hirveän hyvä leffa kesä.
ja nimenomaan kesäkuusta tulee ekoja. Mietitään, että siis yleensä niin heinäkuun on ollut se, että on kaikki mahdollista. Nyt tulee kesäkuulla, tulee X-Meni, tulee Transformers, ja sitten mennäänkin jo syksyyn itse asiassa sen jälkeen. Joo, niin sitten onkin elokuun on tota TMNT ja sitten tota no Transcendence tuli pari viikkoa sitten. Sitten toi se Tom Cruisen uusi pätkä, se tota Edge of Tomorrow, se tulee elokuussa. Itse asiassa jota mä odotan. Ei kun toukokuussa. Tuliko se nyt peräti jo? Ei se menee kesäkuulla. Ei se menee kesäkuulla taas jo. Mutta siellä on piro hyviä leffoja tulossa. Varsinkin näin niinku skifi. Jopa Cruisen elokuvaksi se voi olla kattava. Se voi olla katsottava. No ainakaan ei voi enää mennä huonommaksi kuin mitä tota, niin toi Oblivion oli. Että se on puolitoista tuntia sen patsastelua joutuu katsomaan. Ai niin, teinpä tässä sitten mielenkiintoisen Blu-rayin ostoksen. Ostin Ender's Game itselleni. Joka on mun mielestä aivan yyperpaska elokuva. Olen lukenut kirjana koko sarjan. Orson Scott Card. Kirjoittajana tykkäsin kirjoina niistä. Mä ajattelin, että tästähän nyt irtoaa hyvä elokuva. Olisi pitänyt uskoa sua, kun olit sen nähnyt aikaisemmin. Mutta ostinpa sen kumminkin ja maksoin sitä täyden hinnan 19 euroa. Vittu, se oli huono elokuva. Ei edes Harrison Ford pelasta sitä elokuvaa. Niin, se on vielä niin vähän siinä. Eikä pelasta itse asiassa toi... Ben Kingsley, niin. Serving Kingsley. Joo. Elikkä tota... Se oli huono. Siinä on 19 euroa ja 2,5 tuntia, joita et tuli ihan ikinä samaa takaisin. Oh my god. Mä oon nukkunut suurimman osan elokuvasta, mikä on harvinaista. Mä pääsen sen pysyn hereillä, kun mä katson Skifi-elokuvaa. Mutta mä oon nukahtanut sen jälkeen, kun nää tuli Dragon Age, Dragon Team, eli nää alkoi tappeleja siinä paremmassa ryhmässä. Sen jälkeen mä heräsin, kun tulee lopputekstit suurin piirtein, että niin joku vitun murkku kattelee siinä ruudulla ja sitten jutellaan mukavia aluslentää tähtiä kohti. Joo. Niin en suosittele kellekään. Älkää missään nimessä laittako rahoja ne siihen helvettiin. Se on tota... Se oli järkyttävän huono elokuva. Se on joo. Trailerin perusteella se vaikutti hyvältä. Trailerissa oli ilmeisesti kaikki elokuvan parhaat kohdat. No käytännössä joo. Joo. Se on joo. Ja sitten se, että siinä leffassa ei edes varsinaisesti käy ilmi, tämä nyt on iso spoileri sitä, koko sitä kirjasarjaa, tai varsinkin ensimmäistä kirjaa kohden ja sitten leffa kohden, mutta se, että siinä leffassakaan ei edes kunnolla käy ilmi, että ne oikeasti taisteli siellä. Ei. Kun niille kerrottiin vaan, että se on simulaatio ja näin poispäin, ja we've won the war, ja sitten se loppuu yhtäkkiä. Ei. Aha. Okay. Ja sen pitää tarvitse valita, tuloksi aina vai, että no yllättäen, mitäs me tehdään vai. Niin justiin, no tää on vaan simulaatio, no okay, joo, mutta jos mä tota, nyt kun mä mietin, kun mä oon niin hyvä, niin eihän mä nyt voi tappaa näitä, vaikka ne halus tappaa meidät vittu aikanaan sukupuuttoon vittu. Hei, me ollaan kaikki kavereita, happy end. Joo. Niin. Ja kun nimenomaan se ristiriita tuli siinä kirjassa, se, että ne pyyhkäs sen toisen rodun kokonaan. Niin, kokonaan helvettiin kartalta ja niin poispäin. No, ehkä se oli pakko tehdä, että tehdään se, että ihmiset on niin kuin aina kuudi. No, joo. Ja sitten toisaalta kirjoissa Orson Scott Cardin omat henkilökohtaiset mielipiteet on aika karua luettavaa. Oh, se on niin homovastainen ja rotuvastainen ja se samalla on ihan täysin fasisti käynyt. Heinlein. Joo, Heinlein on myös. Vähän mielenkiintoisen näkökulma. Mutta Heinlein on toisaalta taas... Sillä ei ole ihmisiä vastaan oikeasti niin paljon kuin mitä Scott Cardilla on, mutta se, että sillä on taas ihmisen luomia noita valtakäsityksiä vastaan. Ja mä luulen, että niinku Heinleinilla on ideana se, että se on niinku satiiria jollain tavalla. Se vetti sen niin vittu överiksi. Joo. Se oli kuin Mein Kampf, ja olisi lukenut osittain. Varsinkin no, toi... Starship Troopers. Niin, Troopers, joo. Itse asiassa ei se ole sen niminen, se on tuota toi... Mikä helvetti sen kirjan on? No anyways, oliko se Starship Troopers? En muista. Kyllä se muistaakseni oli sen niminen. Oli se muuten Starship Troopers, niin joo, oli se. Oli. Joo, oli joo. No joo, no. Okei. Okay. No mutta jääkö ne siksi. Toi... on sun mielestä hyvää skifiä tullut viime aikoina? Ei, tiedätkö sä mitä mä odotan? Mä kuulin hyviä uutisia. Joko se akku? Numero 7. Numero 7. Episodi 7. Jaa, niin joo. Fucking Star Wars. Tiedätkö sä kuinka palaa sen? No joo.
keisari. Joo. Ja sitten siinä oli sama taistelija. Mutta yksi niistä kuoli. No joo. Todennäköisesti Solo. Joo, olettaen sekin tota, että tai itse asiassa ei välttämättä ole Solo. Harrison Ford halusi lähteä siitä sarjasta jo pois. No aika. Joo. Ton Imperiumin vastaiskun vastaiskun. Niin, no joo. Elikkä siis jollain tavalla mä nyt odotan sitä, koska nyt siinä on Lauren, toi Abrams on ohjaaja. Joo, ja fakta on tämä. Ainakaan huonommaksi se ei voi mennä kuin episodi 1 ja 2. No ei, eikä kolmonenkaan itse asiassa. Niin. No kolmonen oli edes vähän paljon. No se joo. Ja tiedätkö kuka on myös siinä, niin se oli erittäin iloinen. Cumberbatch. Ai sekin on? On. Ja se on ilmeisesti palkattu siinä niin Villeen, eli siis pääpahikseksi. Joo, joo. Sitä ei ole tullut missään vielä ilmi, mutta sehän skippasi. Mä en muista mitä prokkissa se oli tekemässä. Niin se jätti sen nyt väliin ja siirtyi tekemään 7. Ja se on ilmeisesti kaikissa tulevissa kolmessa osassa nyt sitten mukana. No just. Että mitä osaa sitten esittää sinne, se on sitten auki vielä. Toki sitäkin pitää tunkea joka paikka. No vittu on hyvä. Perkele! Nyt! Täytyy rauhoittua. No ei siinä ole, se on. Siis se on mä tykkään kyseistä näyttöä, se on vaan erittäin on se. Hyvä. On se. Mä olin ihan myytänä Into Darknessista, kun hän esitti siinä Kaania, niin se oli ihan vaan niin kuin loistava. Mä tykkään Cumberbatchista. Mä tykkäsin. So you're a Cumberbatch. Cumberbatch, okei. Okay. Hei, sen fanit on antanut itselleen nimeä, Cumberbatches. Niin, mutta kun miettii, niin siis äijä on näyttävän näköinen. Sehän on helvetin pitkäkin vielä. Se on, osaa oikeasti niinku puhua. Vittu, äijällä on ääni kuin operalaulajalla. Ja osaa näytellä osia kuin osia. Esimerkiksi kun tää nyt vähän menee aiheesta pois, ei ole skifiä enää, mutta niinku uusi Hero 3, aivan loistavaa sarjaa. Mä tykkäsin sitten yli kaiken. Joo. Nykyaikaan Sailor 3 Cumberbatch selittää, niin no, mutta se on mun mielipide. Me tullaan tunnin kohdalle. 2 minuutin päästä. Toi. Mitäs mun pitää sanoa? J.J. Abrams on kovassa nosteessa. Joo. Kyllä. Ja silloin takana todella hienoja projekteja. Fringe, Lost, uudet Star Trekit ja nyt sitten vielä enemmän kannuksia tuosta Star Warsista, että se lähtee sitä tekemään, mut... Saanko äkkiä keskeyttää? Tiedätkö sä, mikä mua pelottaa? Niin, no sitä mulla on just niin kysymys, että se, että millä tavalla näet, että se menee, koska se siis kolmonen oli oikeastaan ainut semmoinen, no niin, ja se juurikin kun George Lucasilla oli itsellään kaikki ohjakset oli, niin se Hayden Christensenin tikkuja ehdottava puunaama Anakin muuttui oikeesti. Niin. Mut se, että nyt kun Disney saa sitten taas sanella, että minkälaista siitä tulee, ja Lucas ei ole missään osassa, niin. Mä en oikeesti odota sitä trilogiaa. Toisaalta sitä garanttisi lähtee ehkä tolla justiin niin asentella liikkeelle, että ei odota yhtään, voi olla positiivinen yllä, että se voi oikeastaan toimia. Mutta siinä on se pelottava Disney-bonus mukana, joka voi kusta pelkästään sen takia koko operaatio. Niin. Ja kertoo jo aika paljon, kun Star Wars 10.3.3 peruutettiin saman tien, LucasArts myytiin Disneylle. Niin. Joka itse asiassa olisi ollut varmaan hyvä peli. Siis se oli ihan helvetin hyvän näköinen ja se oli niin. sitä peli, niin kuin gameplay-demoa kun näki, mitä E3:lla oli silloin 2010 ja 2011 oli tarjolla sitä, niin siitä tuli ihan oikeasti aikuisten Star Warsia, eikä mitään helvetin lasten satua. Sä olisit pelannut Bounty Hunteria niin, siinä, niin. Joka yrittää selvitä vittumaisessa maailmassa, mutta ei tästä homma toimi. Ja 10.3.3 tuli nimenomaan siitä, siitä kerroksesta, missä ne oli mikäs se oli Tatooinilla oleva se vankilakompleksi. Joka oli käytännössä oma kaupunki. Joo, niin. 1033. maanalainen kerros, mistä pitää lähteä. Eli hyvä idea taas, pissi sen takia taas, päästään muihin studioihin. Eli se, mistä raha tulee määrää, mutta se ei välttämättä määrää hyvin enää. Eli se määrää sillä tavalla, että siis ainahan se on mennyt
vituiksi. Kaikki projektit on mennyt vituiksi, missä pukumiehet pääsee päättämään. Ainut pukumies, joka on tehnyt tähän mennessä oikeasti hyvän leffapelin, niin on ollut Vin Diesel itse. Niin, no joo. Chronicles of Riddickin jälkeen tuli toi siis peli sarja Escape from Butcher Bay. Ja siinä oli Vin Diesel itse oli siinä johtajana, se perusti kokonaisen pelistudion sen takia, että se saa pistää sen peliksi. Tänä päivänä se on aivan helvetin hyvä peli. Ehdottomasti kannattaa. Steamista löytyy, varmaan ehkä kympillä löytyy. Se ehdottomasti kannattaa. Mulla on kahtena eri levykopiona se ja mulla on Steamista se saatana erikoisversio. Voisin väittää, että se on mennyt isolta massalta ohi se peli. Sitä ei varmaan ikinä lehdissä ole, missä on puhuttu mitään siitä. Joo. Mutta pelaajat tykkää niin perkeleesti. Niin, Metacriticissä silloin mitä 86. Niin, joka on ihan helvetin hyvä score. Ainut mikä on saanut korkeimmat pisteet oli Half-Life 2 ja sekin oli 89. Niin. Että siinä mielessä niin... Se on. Noissa on aina, siis niin, kun pukumiehet pääsee päättämään, niin kaikki menee pitoksi. Se on aina joka ikinen kerta se. Mut nyt on tulossa tässä seuraavan muutaman vuoden aikana on tulossa pari pelileffaa, jotka on lähtenyt ihan niin kuin pelaajille. Toinen on World of Warcraft, joka nähdään 2016. Sen kuvaukset on päättynyt. Fucking dragons. Mutta toinen taas sitten niin tulee olemaan toi, piti sanoa niin nopeasti, niin nyt mä en muista. Laulas. Joo. Singing in the rain. Joo, Singstarista leffa. Joo. Se olisikin mieltä. Jengi laulaa TV. Kännissä hirveänä niin, ensimmäinen tunti menee hyvin ja sitten kun toinen tunti alkaa, niin jengi alkaa niin päissään vittu, että ei enää pysty laulaa. Ja sitten siinä toi se draamakaari saadaan siitä, kun joku lähtee... Vittu sä laulut vähän! Niin, toi idossi lähtee kilpailemaan ja sitten joo ei jatko. Joo, mutta Singstaria mä oon sanonut. Mä nyt täydy pisteet sen biis. Singstaria mun kaikki kaverit sanoo, että mä oon sanonut laulaa. Joo. Niin, no, World of Warcraft. Vaikka mä nyt en itse tykkää sitä pelistä niinku ollenkaan, mä oon ensimmäistä kahta Warcraftia pelannut kylläkin. World of Warcraftin ura mulla jäi siihen, että mä pelasin sitä 25 minuuttia muistaakseni joskus silloin. Sitten kun joku tulee vittu jollain yksisarvisella vastaan, jolla on siive, niin mä oon silleen Esk! Sen niinku jäi mulla siihen. Joo, ei. Se on ikinä kyllä meikänsä kohtanut tuo kyseinen setti, mutta kohti sitä tuntuu, että englannin pelaa. No. Steamista löytyy kuulemma pelkästään Assault on Dark Athena trailer. No koitas gog.com, niin sieltä pitäisi löytyä Riddick ja Butcher Bay ja näin. Niin no, Jussilla on se ostettava myös aika. Mut se, että kaikille muille tiedoksi, niin joko Gogista tai Steamista, mutta Gogista nyt ainakin löytyy toi. Nyt kun mainostetaan pelejä, niin AVP löytyy mun mielestä Steamista, olikohan 11 euroa. 13, siinä siis season passin niin, mukaan. Joo. Kattelin, mä ajattelin, että voisin itselläkin jopa hommata kyseisen pelin. Ei ihan... No periaatteessa sehän pystyy pelaamaan mun accountilla. Niin joo, mutta siis kun miettii, että jos haluaa itselleen ostaa sen, niin se nyt ei maailmaa maksa. Niinpä. Koska kampanjat siinä on kohdallaan, koska siinä on itse asiassa kolme kampanjaa. Siinä on kolme peliä yhden pelin sisällä, mikä aloitan miettiä. Niin on. Ja kaikki on helvetin toimivia. Niin on, tykkään näiden Predatorin kampanjasta taas kummaa. Joo, vähän oli 6 tuntia Eli kun miettii, että siinä on 20 tuntia noin pelattavaa yhdellä pelillä, mikä on aika hyvin tänä päivänä kun miettii. Ja se on varsin viihdyttävää vielä. 15 euroa Gogissa. No niin. Joo, siinä on molemmat. Sekä Butcher Bay että Assault on Dark Athena. Assault on Dark Athena jatkaa suoraan Pitch Blackin tarinaa ja Escape from Butcher Bay on ennen Pitch Blackin tarinaa. Muuten nyt kun puhutaan Riddickistä, mun on pakko sanoa, että mä tykkäsin ihan kypällä kyllä Riddickistä. Se oli hyvä. Se oli siis se ensimmäinen puolitoista tuntia, kun näki vaan pelkkää Riddickiä oikeesti. Ja sitten siinä mun mielestä niin tuli hyvin. Se oli helvetin hyvä, joo. Mä tykkäsin jollain tavalla siitä niin settingistä. Eli Riddickillä oli koira, mikä oli ihan loistava. Ja mä vittu, mulla palo käpy, kun se täytyy tappaa.
siis totta kai mä arvasin, että se tulee. No se oli jonkun näköinen lisko muutenkin. No eikä, vittu ollut kuin koira. Sehän on ihan koiran näköinen saatana. Niin, mutta se, että se... No mieti vaan sen komea, sulla on tämän kokoinen koira saatana. Joo, mutta se, että se tuli munasta. No niin, no joo, mutta hei, kamo. Silloin oli karva päällä ja silloin oli komeen näköinen kaveri. Ja mun mielestä ne oli hyvä pari. Minkä vitun takia se piti telottaa pois? Näinhän, eihän, siis se oli vaan turvana Ridikillä. No niinhän se olikin, mutta Ridik oli fiksu. Mm. Se otti pennun itselleen, kun sitä yritti ne tappaa jo aikanaan sinne. Mutta sekin justin, että siis siinä leffassa tulee se Ridikin hahmo, tai luonne tulee helvetin hyvin esiin. Se, että se on ainakin varmaan vuoden verran, se joutuu olemaan yksin siellä, niin kun se löytää sen koiran. Sen, ei kun siis kokonaan. Kun se koira kasvaa sitä vaan. Niin. Ennen kuin se löytää sen palkkamurhaajien tai palkkatappajien sen sen laskeutumis. Se on niitä base. Niin. Mutta siinä niinku mun mielestä niinku tulee sekin hyvin esiin niinku Ridikistä, että jos Ridik sanoo jotain, että hän tekee jotain asioita, niin sehän tekee sen. Niin. Sorry, Jussi chatissa ilmoitti, että kyllä siinä tulee mukana tässä GOGissa. The Chronicles of Riddick: Assault on Dark Athena includes a graphically enhanced remake of The Chronicles of Riddick: Escape from Butcher Bay and the sequel Assault on Dark Athena. Eli hyvä päkki. Voisi sen pelottaa tämän. 15 euroa. Siinä tulee melkein 20 tuntia pelattavaa ja sitten se, että se on niin saatanan hyvä. Miettii tällä päivänä, että 15 euron peliksi saat noin paljon pelattavaa, että se on oikeasti hyvä peli vielä. Se on ihan jees. Ja se on tänäkin päivänä, se on oikeasti se on hyvän näkö. Saanko tässä spoilata tuota Ridikkiä? Riippuu mitä? Se kohta, kun se on jäänyt kiinni, tai hän halusi jäädä kiinni. Niin on. Eli kommentti, kun kaveri on kiinni raudoissa ja sanoo, että 10 sekunnin päästä mä tapaan sut. Ja kaikilla on hauskaa siellä sitten. Ja sitten menikin 8,5 sekuntia. Niin. Sitten näkyy, että pää tippuu alas. Se on vielä aika hyvin tehty, kun Joo, se oli se heittää sen saatanan veitten. Puoli päätä irti kohdalta. Niin kuin se potkaisee sen veitten siitä, siis hirveellä kierteellä jotenkin. Okei, se oli siinä. Sitten näkyy, kun pää irtoaa tästä, yläpää tippuu alas ja vittu. Puolet päästä leikkaa nyt, joo. Enkö mä sanonut jotain? Joo, se on. Se on erittäin hyvin tehty. Sori, mun täytyy vaihtaa. Nyt rupeaa koukosmarja. Koko sen marjasekoitus vähän töhtyllä. Niin se on erittäin hyvin tehty, joo. Se on... Ja sehän alkaa, se jatkuu suoraan siitä, mihin aikakirjat loppuu. Eli Ridik on necromancereiden, mitä se nyt suomennetaan, necro jotain. No necromancereiden johtaja. Eikö se taisi olla suomennettu kuolemanjohdattelijat? Niin, taisi olla joku vastaan. Se lahko ylipäätään jo. Mutta niin tosiaan, niin heidän johtajansa ja sitten homma lähtee yllättäen tissiin vääseen ja niin poispäin. Joku se tappoi Karl Urbanin siinä. Ei tapa. Ridikin aikakirja, siis Chronicles of Ridikissä. Ei tapa, se on ainoa, joka se on hengissä. Se ei, on niin toisin, ei kun se oli toi... Se on se, katso, niin sanottu... Se oli se kahakko Chancellor. Joo, niin olikin. Eli Urbanin hahmo tekee sen, että se dumppaa Ridikin sinne saatana planeetalle, jos se pitäisi olla yhtään. Ja laittaa sen sotilaat sinne mukaan, että tappakaa se pois. Mutta yllättäen homma niin pysyy. Joo. Se oli, siis Ridik oli hyvin tehty ja se oli hyvä leffa. Ja jopa Necromonger. Necromonger, niin onkin joo. Kyllä, kiitoksia. Necromongerit, joo. Kiitoksia Jussille tästä. Meidän salainen tieto lähtee. Joo, se on. Datamineri. Vin Diesel on sanonut, että hän jatkaa henkilökohtaisesti, jos ei mikään studio lähde siihen mukaan, niin silloin hän rahoittaa sen kokonaan itse. Erittäin jees. Ja toivottavasti linja pysyy samana. No joo, no Vin Diesel pääsee sen sanomaan ihan täysin. Niin, ja karvosettia tällaista, niin se voi mennä. Tuosta kun miettii Ridikkeä, okei, se loppuu ihan mielenkiintoisesti, kun ajatellaan sitä operaatiota. Niin. Eli alkaa nyt, että lähteekö hän käymään juurijuonalla vai ei. Että hakeeko hän juuriaan vai mikä sinne tulee se idea sitten olemaan. The last of the Furians. Niin. Those who hunt in the night. Täytyy muuten nostaa yhdelle näyttelijälle hattua tuosta Chroniclesista, niin näiden elementaalien johtaja täällä.
Madame Judi Dench. Dench, niin on erittäin hieno näyttelijä. Tykkään kohdassa. Mitä mieltä siitä, kun tuossa konsumussalaisessa piti M tappaa pois? Minusta huono asia. Mä en tiedä, mikä idea siinä oli. Se oli, mä olisin nähnyt sen kyllä niin kuin oltavasti. Se oli varmaan... Oliko se, että kuka haluaa saada sitä pois? Niin. Elikkä niin. Se on varmaan ollut se idea siinä. Mutta toisaalta nyt 2015 on tulossa uusi Bondi. Niin siitä on hyvin vähän kuulunut, niin kuin kaikista aikaisemmistakin Bondeista, niistä kuuluu vasta sitten, kun se on niin kuin muutaman kuukauden päässä. Mutta johan toi Casino Royale näytti, Craig Davidin muusikko muuten, erittäin hyvä sellainen. Daniel Craigin ensimmäinen Bond-roolityö niin näytti, että se on menossa huomattavasti rankempaan ja tummempaan suuntaan. Mutta ideahan on siinä, että se on nyt sellainen Bondi, mitä tuo Fleming halusi. Joo, se oli. Sitä nimenomaan. Ja sitten se, että... Tässäkin päästään studiosettiin muuten. No, mutta toisaalta ne on ollut aika uskollisia. Siis siinä vaiheessa vasta, kun on mennyt päin vittua hommat, niin on siinä vaiheessa, kun jenkit on tullut mukaan. Moonraker ja Die Another Day. No joo, no niin. Joo. Mutta niin kuin, tää justiin nämä uusimmat Bondit on, siis sehän on loppujen aika tumma hahmo kanssa. Mm. Eli Fleming ei halua siitä sanoa, että se on, ei se nyt ole mikään kiltokuva pohja. Mikä loppujen aika Daniel Craigin Bondi taas oli. Kun verrataan näihin muihin, paitsi no Connery, niin oli Connery, mutta siis kumminkin. Niin siis Roger Moore. En kohdista, mä tykkään Connery. Siis joo, mutta siis se, että kaikkein lepposin ja kevein niistä on Roger Moore. Totta kai, oli joo. Mutta sillä olikin sen takia... Timothy Dalton oli muuten itse asiassa, se oli ainut, joka oli juuri nimenomaan niin kuin mitä toi Fleming kirjoitti Bondin hahmosta. Se ei toiminut yleisölle. Mä tykkäsin taas Daltonista ihan helvetisti. Joo. Se, että se on täys molopää. Ja se on täysin kuivakiskonen kyrpä. Kyllä, nimenomaan. nimenomaan, sä sen sanot, kuivakiskonen kyrpä. Nimenomaan. Se ei välitä hevopistua. Silloin tehtävä ja se tekee sen. Aivan sama, mitä muut sanoo, se tekee sen. Ja mä tykkäsin Daltonista tuolla. Mutta tiedätkö, piti sinä Mooren, nyt kun harahaili tämä setti, mutta ei se mitään. Niin Moorella ei tullut pyhimys taakkaan. Niin joo. Eli se oli aina jäänyt siihen pyhimyksen rooliin ja kaikki muista pääsivät sen siitä. Kun se pääsi Bondiksi, niin kaikki muista sen Bondina. Niin. Ja se on... mitä selkeä Mooresta on kuultu, ei yhtään mitään. No mutta sehän vetäytyy kokonaan näyttöön. Niin, ne vetäytyy pois, muissa. Mutta kun... Eli aikanaan kun miettii, niin se oli pyhimyksessä. Jätilä, ja sitten pyhimyksessä niin hyvää roolia. Kyllä. Mutta se oli taas toisaalta TV-sarja. No se oli TV-sarja. No oli joo, aivan. Tony Curtis oli myös siinä. Tony Curtis oli muuten, joo niin olikin joo. Jolla on varsin kivan näköinen tyttö edelleen tänä päivänä, tai tyvää. Hyvät keuhkot ja ikäseksää ja niin pois. No okei, legendaarisista TV-sarjoista päästinkin jo vanhan aikaa sitten nukkumaan, kun juttelemaan. Toi. Foxy Lord. Joo, mutta siis, no joo, ei siinä ja näin poispäin, mutta se, että onko sun mielestä tullut, tai kysytään näin päin, mistä TV-sarjasta on tullut hyvä leffa? Heippa vaikea. TV-sarjasta tullut hyvä leffa. Nyt menee mitään vaikeaksi. Tiedän. Ei jumala. Mulla ei ole yhtään mitään mieltä. Kun sellaisia on. Niin, no niin. En niitä vaan yksinkertaisesti ole. Ei. No. No periaatteessa, no jollain tavalla hei No, Studiossa on vähän liikaa liikkuja. Se ei välttämättä ole hyvä, mutta se on elokuva. Uudesta mikä vittu peruste? Se ei välttämättä ole hyvä, mutta se on elokuva. Hei, mutta kuinka loppuu. TV-sarjasta uudesta PSG:stä on otettu Razor. Se nyt katsoo. Ja Blood and Crime. Niin, no joo, no sitä mä en ole nähnyt, mutta Razorin mä oon. No oothan, mehän katsottiin sitä niin, hirveässä tuukossa. Niin, hirveässä niin sen takia mä en muista niin, mitään. Niin, eli Razor on ihan katsottava, jos me nyt pakko hakee joku elokuvääkkiä tähän TV-sarjasta. Niin. Ei tule mitään muuta mieleen. No. Koska sitten jos mietitään jotain P5 elokuvia, niin voi vittu mitä tuupaa ne on. Ihan hirveätä. Ne on ihan hirveätä. Ne on ihan hirveätä. Vaikka olen hirveä fani kyseiselle genrelle ja sarjalle, mutta no niin, helvetin. Ne on kyllä huono. Mut sitten toi niin. No A-Team.
Mä tiedän, mistä heti löytyy, nyt kun mä kysyn. No. Tullaan teikäläisen kotiareenalle. Stars Rekistä löytyy ihan saatana hyviä elokuvia. Joo, mutta siis, no joo, no, mutta toi nyt oli jo valmiiksi, oli siis, kun se on jo, niin, se on jo leffasarja niin, itsessään, se, ei, sitä ei, ei niin kuin oteta huomioon. Niin. 18, 2009, se oli hyvä leffa, se oli todella viihdyttävä leffa, sai nauraa ihan vitusti. Ja tota, se, että siinä on Liam Neeson on tota, Hannibalina ja sitten... Mutta muut osat sitten, niin, muistatko muut? Mä en ainakaan muista. Muistan nimiä, mutta sitten niin. Mä muistan ne näyttelijät. Toi tota... Mutta hei, saanko mä heittää, nyt kun sä mietit näitä asioita. Niin mun mielestä niinku hauska miettiä, että kumpi on jäänyt mieleen enemmän. No mä oon nyt syntynyt vuonna 1 ja 2 silleen merkitystä. Mutta mä oon kattonut aikanaan A-teamia. Ja se oli mun mielestä silloin kova sana. Mä muistan tänä päivänäkin vielä ne näyttelijät, ketkä siinä on näytellyt kyseisiä haamoja. Mutta nyt kun äijä otti puheeksi tämän elokuvan, tämän uuden A-teamin, niin sä muistat Hannibalin esittää siitä, sä et muista muita. No, mutta siis, ajattelepa sitä sarjaa. Se on tehty vuonna 1 ja 2. 80-luvun alkuun. Vai 70-luvun loppuun? 70-luvun puolesta välistä 80-luvun alkuun. Niin. Niin Mr. T, Pierre Brockus. Peter Falk! Niin. Sitten George Peppard, Hannibal, Dirk Benedict, Face, ja sitten Mudrickin sitten oli Violet Jules. Oikein pöri hetken aikaa, kun pulkka otti joskus. Ja näin. Just. Joka on hauska sarja, kun mä sulle tänään just puhuin. Kun mä olin ihan myyty, että jumalta Foxi aloittaa A-teami, alkaa uudelleen, että uusi sarja. Ja otin sen tyytyväisenä sitten tuota nauhoitteen. Uusi sarja, joku 30 vuotta vanhalla. Ja sitten aloin katsoa sitä, että voi vittu, tää on tää vanha A-teami, saatana. Mut mulla on taas sitten, mä muistan, no nyt tietenkään tällä hetkellä en muista, mutta mä katsoin silloin, 80-luvulla mä katsoin taas sitten ihan saatanasti, katsoin tota, Vaarallista tehtävää, Mission Impossible. Niin se alkuperäinen sarja. No mä taas hirveästi ikinä katsoin. No meillä on juurikin se 10 vuotta ikäeroa, niin... No itse asiassa vähän vähemmän, me ollaan alle 10 vuotta ikäinen, mutta se, että mä puistan kattoneen, niin sitä 80-luvun loppuun on alussa. Sitä ajattelin aloitin, niin on niin, aivan. Ja sitten siitä tuosta tota, Sneakersista tuli se TV-sarja, joka kesti ehkä yksi kausi, oliko 10 jaksoa, 15 jaksoa. Mut Robert Redford. Mutta niissä on hyvä elokuva. Se on helvetin hyvä elokuva. Mä oon ensimmäisen kerran nähnyt sen varmaan juurikin silloin sen jälkeen, kun se poistui teattereista. Niin nähnyt sen ja mä muistan sen, että silloin 90-luvun alussa, kun mä rupesin kriitikko-hommia ylipäätään tekemään omaksi ilokseen, niin se oli yksi niistä ensimmäisistä leffoista, jotka mä arvostelin. Ja toinen oli Burtonin Batman. No sen verran täytyy nostaa, ei kuulu kenelle taskaan, mutta näyttelijä Robert Redford, erittäin vitun loistava näyttelijä. Tykkää hänestä kyllä yli kaiken. Ja siinä oli Ben Kingsley oli se myös pahis. Muuta, niin, ja ketäs muita siinä ollut, muistatko muita? Mary Lou Henner, ja sitten oli tota, toi... Voi Dan Aykroyd. Niin, Dan Aykroyd oli joo, se oli Mother. Joo, oli ja sitten tota, toi River Phoenix oli River se Phoenix junnu oli, siinä. Oli elossa, niin. Ja sitten oli tota... Hänellä muuten... Hattu on ehdottomasti hyvä näyttelijä, vaikka turhan aikaisin lähti täältä. Ihan liian aikaisin, mutta huumisin sekin. Ei, yllättäen. Muuten asettu, nyt päästiin Riverin familyin, niin tota, Joaquin Phoenix. Joaquin Phoenix! Niin, tuosta vihaan yli kaiken, mutta ihan vitun hyvä näyttelijä. Se on ihan törkeä hyvä näyttelijä. Elikkä tota, Walk the Line. Helvetin hyvä elokuva, vaikka tykkää countrysta, mutta silti suosittele. Ja sitten elokuvasta tykkään yli kaiken Gladiator. Jossa on Joaquin Phoenix ja sitten tää keisaria. Onko niin mulkkua äijää kuin se? Vittu, kyllä se niinku sopii paremmin kuin hyvin siihen osaan se on. Meillä. Se on. No joo. Ja toikin näkin on... Cannot find window. Häh? Mitähän toi nyt selittää? Opsi sekoilee. Joo! Joaquin Phoenix ja sitten tota... Noin on aika pitkälti juuri sellaisia, siis noiden kaikkien, mikä tämä nyt on, tämä niin kuin, siis eläintövien näyttelijätyöt, Malefoot, kuka siinä toi, ja Gangs of New York, ja
Joo, toi... Siis... Daniel Day-Lewis. Daniel Day-Lewis, joo. Joaquin Phoenix. Toi Liam Neeson. Ben Kingsley. Leo DiCaprio. No. Sellaisia näyttää... Batman. Toi... Kuka Batman? Nolanin. Jaa, toi Christian Bale. Christian Bale. Nämä on sellaisia näyttelijöitä, joiden roolisuoritukset ei vaan voi olla mitään muuta kuin helvetin hyviä, koska oli leffa mikä tahansa ja mitä mieltä tahansa siitä leffasta on, niin yksi nousee esiin sieltä aina näiden kaikkien näyttelijöiden leffoissa. Oli sitten kyseessä mikä tahansa höttödraama tai toimintapläjäys tai aikakuvaus tai jotain muuta vastaavaa, niin näiden ihmisten näyttelijätyö aina nousee sieltä valopilkkuun, joka nostaa sen niin helvetin korkeaseen nosteeseen. Vaikka siis leffa itsessään on ihan tätä paskaa. Tästä päästään takaisin... Jamie Foxx on myöskin semmoinen. No joo. Paitsi Spider-Man 2. Joo, tuosta muuten Jamie Foxxista, niin se elokuva, miksi mä en ole katsoin? Ray? No joo, no Ray, mutta siis niinku toimintapläjäyksistä, niin toi, mikä helvetti se on, mistä FBI-jengi laittaa sen Saudeihin tutkista pommiräjäyksistä. Se on ihan loistava elokuva, toi Kingdom. Kingdom, joo. No. Siis se on helvetin hyvä elokuva. Mä tykkään siitä yli kaiken. Eli siinä on niinku todella hyvä Jamie Foxxin elokuva. Mutta niin, niin sitä piti sanoa sitä Skifi-siltä toiseen. Niin Salvation, T2 Salvation. Erittäin hyvä Christian Balen osa siinä. Mä en kyllä tykkää siitä. Se on mun mielestä niinku hyvä siis niinku... John Connorina. Joo. Ja hyvä niinku tollaan kun miettii, niin... Kuvaus siitä, minkälainen se maa tulee ehkä olemaan sitten mahdollisesti jossain vaiheessa. Muistatko, kuka oli toi, toinen pääosan näyttelijöistä, joka oli ensimmäinen prototyyppi Terminaattoreille? Se oli Sam jotain, mutta... Tämä, joka on näissä... Juurikin se, puhutaan samasta. Aivan, joka oli näissä... Saakeli, mikä se on? Tämä on helppo säädii. Meillä on 7 katselijaa. Joku, auttakaa niin joku meitä. Kuka on siis Prometheus ja nää? Mikä sitä elokuvasarja oli? Tää... Sanoppa nyt. Niin. 300 se oli kans? Ei ollut 300. Tossa... Siinä on Gerard Butler, mutta toi... Ei, kun se oli... Vittu, ne on mulla on itselläkin ne elokuvat, nämä kaksi. Joo, niin on. Mytologia. Mytologian perustuu, niin siinähän hän on pääosin. Release the Kraken. Niin, mutta mitkä ne oli hyvät? Titanien taisto, juurikin. Mitä mä voin? Niin siinä oli No tää juurikin, sen, niin. Ja sen jälkeen hänestä kuulunutkaan yhtään mitään. Mm. Joo. No, joo. Oli mikä oli? No, Liam Neeson siinä oli. Release the Kraken. I don't know who you are, and I don't know where you are, but I will find you, and I will kill you. Zeus. Niin, mutta tää oli Takenista. Joka muuten molemmat, kaksi niistä, ihan vitu hyviä. Kolmonen oli vähän sillä lailla, nyt on tulos 4. ensi vuoden puolella. Tiedätkö sä muuten, mitä mä odotan nyt, kun tulee viroilleen nää Suomen TV? Falling Skies, jatko. Falling Skies, Noah Wiley, Noah Wiley ja Moonblood God. Blood God. Helppo nyt naiselle. Blood Good. You wanna guess whose parents were hippies? vähän niinku tossa Stargate Atlanticsessa oli toi... Mikäs se oli? Rainbow Phillips Franks. Okei. Miesnäyttelijä, ihan helvetin komea, tummaihoinen kaveri, joka on niinku siis jalkaväen kessu. Rainbow. My name's Rainbow. No. Mut se toi. Koska mä epäilen sitä niinku kolmosseasonista, kun se nyt vihreän viimein tulisi tänne Suomalle. Se vaikuttaa erittäin lupaavaa. Meidän triviatonttu kysyy, että mitä kysyttiin. Elikkä kysyttiin Clash of Titans. Just. Titanien taisto, niin kuka siinä oli se Sam jotain muista. Mulle tulee vaan Wiki mieleen, mutta ei. What? Mikä Waters? No joo, mutta Witwicky. Missä oli Witwicky? No niin. Transformers. Hei, siitä pääsin Transformers.
Joo, Age of Extinction. Se aivan vittu hyvän näköinen traileri. Joo, ja siinä on vihdoinkin dinobotit. Niin on, ja sitten siinä on muutakin piro hyvää saatana. Mm. Se näyttää erittäin lupaavaa. Kyllä. Joo, no siitä on vaikea mennä sanomaan yhtään mitään. Se tulee olemaan tuon Michael Bayn tyypillistä rotustereotypiaa ja räjähdyksiä. Täysin aivotonta. Niin, täysin aivotonta. Aivot narikkaa meininkiä. Kyllä, nimenomaan. Eli varsin varmaan viihdyttävää. Niin on, niin on. Mutta se, että tuleeko siitä hyvä vai tuleeko siitä toi... Paha. Niin, tuleeko siitä niin kolmosen toisinto, niin se nimittäin se kolmonen oli ihan täyttä paskaa. Totta, mä kuulen, että ei tuu. Toivotan, että se on oppinut virheistään. Mm. Se, että Dark Side of Moon oli... The Dark of the Moon. Oli ihan täysin hirveetä paskaa. Mm. Niin ja Beowulfissa se oli muuten se sama. Clash of Titans ja Beowulf, se oli siinä, se oli tietokone animaatio, oli se Beowulf. Joo, se mukaan siinä. No niin oli, niin, se oli ihan. Joo, taas ollutkin joo. Mm. Toi. Niin, mä en uskalla spekuloida, mä en lähde millään tavalla hypettämään sitä itselleni. Mä en uskalla odottaa yhtään mitään enää. Sillä se varmaan ei. Kyllä se kannattaa niin ottaa sillä tavalla, että katsoo sen elokuvaa ja se sitten kertoo, mitä kertoo. Mm. Mm. Toi Carl Urban on ollut Adi Shankarin ja Adi Shankar Productionsin kanssa jutteluissa. Ai. Nyt kun Almost Human lopetettiin, sitä ei uusittu enää toiselle kaudelle, vittu mitään paskaa. Aivan loistava sarja. Yksi parhaimpia sarjoja, mitä mä oon nähnyt moneen vuoteen. Mm. Niin Adi Shankar ja Carl Urban on ollut neuvotteluissa muutamankin studion kanssa, että saattaisiin Redille jatkossa. Se on loistu. Siis tästä on nyt kun päästiin vihreän viimeinen Redin ja nimenomaan tämän Urbanin versio, niin kyllä. Se on ollut helvetin hyvä. Se on ihan saatanan. Tykkään kyllä elokuvasta ja muuta, niin siis... Sam Worthington, kiitoksia Triviatontulle. Yes, kyllä. Juuri hän. Mutta tähän Dreadiin nyt täytyy sen verran nyt palata, että elokuvan aivan, se on loistava. Ja eikä ota vittu kypärää pois päästä. Joo, ei. Ei ota sariksista. Ei. Ottaa, mutta sen naama ei ikinä näy. Niin. Mutta niin siis, eli tämä on tämän klassinen setti, mä en tiedä kuinka moni on huomannut sen. Mutta sehän oli sylty muoka aikana. Oliko se edes tietoinen? Mä en edes tiedä. Oli se varmaan tietoinen, niin. Mutta se, että sylty itse halusi, että joo, että hänen naamaan niin täytyy näyttää. Se oli viihdyttävä pätkä. En sano sitä. Ei, mutta siis oli. Siinä oli yksi hyvä kohta. Rabbit fire. Olisi, mutta siis se oli huomattavasti uskollisempi niille 80-luvun alun 2000 AD-sariksille. Visuaalisesti. Niin, nimenomaan. Kukujensa ja ajoneuvoja muiden puolesta. Mutta taas tämä uusi Ready niin on juuri niin synkkää paskaa kuin sairaankuvat. Kyllä. Paitsi siinä on taas sitten vapautta väännössä puhuu, se on niin poistaa. Mutta se on taas sitten sitä 90-luvun ja 2000-luvun sitä visuaalista ilmettä on laajettu siinä Redissä, Urbania. Mutta se on kyllä hyvä elokuva. Varsinkin. Ja sitten juurikin se, että tällaista jälkeä saadaan aikaiseksi, kun sarjakuvafanit lähtee tekemään leffaa semmoista sarjakuvasta, josta ne oikeasti tykkää. Joss Whedon on helvetin hyvä esimerkki siitä. Niin, ja Dreadissä oli vielä kaiken lisäksi saksalais-englantilais-australialais-ranskalais-tiimi, joka sen teki. Siinä ei ollut Hollywoodissa, ei ollut mitään niin kuin, tarkoitusta. Tai Hollywoodilla ei ollut pukumiehillä mitään osaa eikä arpoa siihen. Tosin sitten taas, kun esimerkiksi just Joss Whedonille antaa vapaat kädet, niin tulee Avengers, joka oli ihan helvetin hyvä, joka oli siis niin lähellä sitä sarjista, kun niin kuin tosi maailman leffassa voidaan mennä. Ja Joss Whedon tuottaa tällä hetkellä S.H.I.E.L.D.ia, joka on erittäinkin onnistunut. Se on, no siinä nyt on ollut, niin kuin kaikissa sarjoissa, niin se on ollut semmoista... No tää, mä näen tätä ekaa kautta nyt niin pitkään, että Suomessa on esitetty. Ei se mikään maata muistava tässä vaiheessa vielä ollut.
toivon, että se alkaa vähän... No ekan kauden finaali tulee nyt ensi viikon tiistaina ja se on aika... No mä en vittis puolelta keneltäkään mitään, joo. Koska Jussi tietää, mistä mä puhun. Se. Ja kaikki muut, jotka on kattonut sitä ruotsalaisen videovuokraa. Mutta tota, joo, se on. Ja... Niin. Mun mielestä sais... No me ollaan siinä mielessä, siis näin niinku ammatillisesta näkökulmasta, mä heitän ilmoille tämmösen ajatuksen. Ja kerro toki mitä oot mieltä, mutta se, että me ollaan menossa aika pitkälti siihen, että nyt viimeisen 10 vuotta on tullut pirun hyviä sarjisleffoja. Siellä on tullut vanhoista sarjiksista, on tullut todella paljon sellaisia uusinta käsittelyitä, jotka on onnistuneita erittäin hyvin. Me ollaan, sinä ja minä ollaan 80-luvulla, 90-luvulla, ollaan luettu sarjiksia ihan täysin niin kuin nenämusteessa sun nimeä. Ja jos ne on meidänkin mielestä jo hyviä, niin me ei voida olla yksin. No ei. Mutta se, että ollaanko me menossa siihen, että sarjisleffoista tulee tusina tuotantoa? Itse kyllä varmaan, koska siinä on just se, kaikki tekee niitä. Se on huomattu, että se toimii. Ne tuo cashmania studioille, tekijöille ja muille, niin niitä tehdään nyt kuuta nousevaa. Eli siinä on varmaan nyt se ongelma, josta niin Marvelikin saattaa pissiä nyt sen takia operaatioita, että niitä tehdään koko ajan lisää. Eli jengi niin turhautuu siihen, että niitä tulee koko ajan ja niitä on liikaa. Se on mun mielestä. Siis mä oon sitä mieltä, että no liikaa on liikaa. Tai sitten jos valita sellaisia genrejä tai sarjakuvia, mitä jengi ei ehkä tiedä hirveästi. Täällä niiden kanssa on näissä. Niin. Se on. No, Guardians of the Galaxy esimerkiksi on nyt tulossa. Joo, no mä en tiedä. Mulla ei ole mitään tietoa siitä. Niin, pitäisi sanoa ihan sama. Mä en tiedä hevon helvettiä kyseistä asiasta. Mitä se on, mutta kovasti sitä on hypetetty. Mutta onko sitä hypetetty sen takia, koska kukaan ei tiedä sitä yhtään mitään? Niin, vai onko se sitten taas se, että se on nimenomaan uusi aluevaltaus? Niin, no, niin. Että, niin, tää on nähtäväksi jää. Meillä rupeaa olemaan tota, aika lopuillaan. Hei, ennen kuin lopetetaan, yksi kysymys. Skifi-genreen, niin tota, jos sulla olisi valtuudet käteistä, ohjaa näyttelijät. Mihin sä olisit tehdä elokuva? Mihin sarjisuniversumiin? Ei kun yleensä, siis joku skifi-elokuva. Jatkoo ihan täydellinen, tai siis joku kirjaanpäin, ihan it's up to you. Onko sä ikinä miettinyt asiaa? On, mutta niitä löytyy niin vitusti, että kaikki, käytännössä kaikki, mitkä on mennyt täysinpäin vittua. AVP esimerkiksi. Ja tota... No se on helppo jättää liikkeelle siitä. Joo, ei, joo. Parantaa, niin, niin, no joo, sitä ei voi kuin parantaa enää. No ihan oikeasti, tota, mä haluaisin tehdä sarjalle uskollisen Mission Impossible-leffan. Okei. Kyllä. Kuulostaa hyvältä. Kyllä. Joo. Vastapallona. Sama. Mä tekisin MechWarriorista. MechWarrior, joo. Koska tota, tällainen robottikenre, niin se on aina vaan sitä, niin kun, että tota, on... Fiksuja robotteja tyyliin, Transformersit vastaan ikävät robotit, Deceptionit tai Decepticonsit ja niin poispäin. Vaan elikkä ne olis sotakoneet, joita ihmiset ohjaa. Eli mä teet sota-elokuva tulevaisuuteen sijoittuen. Ei olisi mitään alieneita, siis ihan vaan niin kuin ihmiset, kunnon mättö. Siinä me saataisiin efektejä tehtyä, ehkä jonkun draaman kaarenkin siihen voisi pyöräyttää, jos sillä ajattelee. Mutta uppouksessa taas isoin yleensä kukaan ei tiedä, kun ne, jotka on pelannut kyseistä peliä. No Guillermo del Toro lähti jo vähän sille linjalle tuon tuota Pacific Rimin kanssa. Niin. Ja nythän Atlantic Rim on tulossa myös 2017. Et se voisikin oikeastaan toimia noiden isojen tota, isoja. Se olisi niin kiva nähdä, koska mä tykkäsin kovasti kyseistä pelisarjasta. Kans kummaa. Sama. Mutta niin, tota, kun se on niinku tällaista militaariskifiä voisi olla, tai mitä sen haluaisi sanoa. Se voisi olla muun muassa sellainen toivomus, että mitä olisi kiva nähdä. Koska aikanaan peleissä, kun katselin ne välivideot, ne oli ihan helvetin hienosti tehty. Loppurutistuksena. Mikä on viimeisin leffa? No, tänään katselin kuulla Kuolleen miehen kirstu. Se oli tota ihan mukava. Siis se on Sarsman kanssa sellaisia niin kuin viihdyttäviä elokuvia. Tykkään Johnny Deppistä. Tykkään Orlando Bloomista, niin. Ja tota... Tykkään Bill Naista ja niin poispäin. Kyllä. Ja Keira Knightley.
No Kieran Knightley on paitsi jotain puhuttu, mutta en sano mitä. Joo, heistä sinä muuten paska. Mutta niin, tota, kaunishan hän on kuin kukkana, ei siitä ei pääse yli eikä ympäri, mutta tota, siis nopeasti meni 20-20 minuuttia. Joo, joo. Eikä Kore Verbinski, niin hyvin hoitin hommaa. Ja siinäkin on Disney taustalla. No siinä on kyllä Disney taustalla. Niin. No okei, okay. No props Disney. Siis se voi ne, olla, mutta ne pystyy, jos ne haluaa. Näin on, näin on. On viimeiset, no se on tänään katsottu. Mulla on viimeisin, mä itse asiassa katsoin ton nimi. Revolver. Ei kun Volver, espanjalainen skifileffo, joka on tota kertoo kahdesta siskoksesta, joiden äiti yhtäkkiä palaa, mutta se onkin oikeasti, se on kuollut jo yli 10 vuotta sitten. Alright. Siinä on aikamatkailua ja muuta tällainen. Se oli hyvä. Volver on nimi. Kannattaa muistaa. Hei, kiitoksia katsojille. Me jatketaan tästä vielä Sword of the Starsilla. Pitkään. Mä oon kuollut. Meille tulee, itse asiassa tulee myöhemmin tulee erikoisvieras Taste the Toad, eli Daryl tulee jossain vaiheessa. Pienimuotoisempi kasti tehdään siitä, mutta mä itse asiassa veikkaan, että saadaan nauhoittaa se. Ja joo. Näin poispäin. Tällä kerralla meillä ei ollut muuta kuin siis niinku oikeastaan yleistä. Mutta mun mielestä tämä on niinku ihan jees. Mä oon Friendly Neighborhood Drunkard alias Kuollus. Tässä on Harri alias Maximus. Ja Science Fiction Super Nerd. Niin. Heti mun jälkeen. Ei vaan, viettäkää hauska lauantai-ilta. Kattokaa hyvää ohjelmaa niin poispäin. Jääkää kanavalle ja kommentoikaa, mulle voi lähettää Twitterissä ja sitten chatissa ja kaikkea muuta. Kiitoksia Triviatontulle alias Sagit. Kiitoksia Jussille ja me jatketaan noin puolen tunnin päästä, me jatketaan Sword of the Stars. Ei muuta mun puolesta. Hyvät viikonloput. Nautikaa viikonloput. Kyllä. Yes.